Veeti Tero, tässä on Tamun kaudesta about 2/3 pelattu. Kommentoi vähän kautta tähän mennessä. No sanotaanko, että mitenkään mä sanoisin niin kuin nopeasti ja ytimekkäästi. Ollut hyvää ja totta kai paljon kehitettävääkin, mutta et sanotaanko, että aikataulussa on ollut. Kotisaldo on erinomainen, sitä rasittaa vain yksi tasapeli, sitten vieraista onkin vain 4 pistettä tässä kohtaa. Osaatko sä sanoa siihen mitään erityistä syytä? Niin, kotikenttä on kotikenttä ja kotipelit on kotipelejä. Et totta kai, että niissä on aina oma hommansa, mutta et vieraspelit lähtökohtaisesti aina vähän hankalempia, että joudutaan vähän reissaamaan ja niin päin pois. Mutta et uskon kyllä, että sekin sarke saadaan häntä niin kääntyy positiivisen puolelle. Viimeinen ottelu, otettiin vähän rutiininomainen voitto täällä Kaupissa. Mitä kommentteja siitä? No pelin jälkeenpäin nähneenä, niin ei se ihan niin huono ollut, mitä tuntui peli aikana. Mutta totta kai paljon parannettavaa jäi siitäkin pelistä, mutta tärkeämpänä 3 pistettä tietysti. Topparipeli tässä herättää keskustelua. Siellä oli Atte Jokinen vetämässä ekaa kertaa 90 meillä. Mitä kommentteja siitä? Hyvihän Atte luuti, että ei totta kai, että ties koska viimeksi pelannut, niin totta kai se aina vaikuttaa, mutta hyvä perustekeminen, niin ja ei mitään ihan sanottu emämunauksia tullut, että hyvin hoiti roolinsa, niin joukkueelle 3 pistettä totta kai tärkeintä. Niin, voidaanko tässä kohtaa jo paljastaa, tekeekö Anto Brain nyt sitten paluun ensi viikonloppuna? No lähtökohtaisesti varmasti joo, on näin ajatuksessa, mutta totta kai, että viikko on vielä nuori, katsotaan lähempänä viikonloppuna. Niin, miten se on viikko lähtenyt käyntiin? Tässä aletaan tiistai, että toka treenit alkaa kohta. Eilen palauteltiin vielä, että ketkä enemmän pelasi, niin teki vähän omaa juttua ja ketkä vähemmän pelasi, teki omaa juttua. Mutta tänään ruvetaan sitä keskittyä niin oikein virallisesti niin viikonloppua kohden. Niin, lauantaina seksupöksyt vastassa. Mitä voidaan odottaa siellä? No ei varmasti tälläkään kertaa tule helppo peli. Siellä on, mitä on nähnyt ja kuullut, niin sielläkin on vähän häppeninkin ottelutapahtumaa ja muuta vastaavaa. Et kaveri on kumminkin kotona ollut kohtalaisen hyvä ainakin niin kuin, ja mun mielestä parantanut hyvinkin omaa pelaamistaan verrattuna niin kuin vaikka alkukauteen. Että tässäkin kohtaa sarjataulukko pikkusen valehtelee. Näppituntumalta ne on aika usein tehnyt ottelun avausmaali. Jos näin käy, niin varmaan semmoista kärsivällisyyttä kysytään. No näinhän se on, että sitten täytyy vaan luottaa omaan tekemiseen ja siihen, että pystytään se homma kairaan. Jes, näin me tehdään. Kiitos Velu. Kiitos.